Tästä varmaan tulee aika sekava ja epämääräinen video. Katkee päästä verisuoni ennen kuin tää aukeaa. Niin morjesta. Viime reissuvideollahan mä tuskailin ton vuotavan vetari Stefan kanssa. Nyt on tämmönen tilanne, että mä kävin kyllä hakee Stefat. Taikka ne tilattiin yhteen varaosaliikkeeseen. Niin, siinä kävi sitten sillä lailla, että kävin ne Stefat sitten noutamassa. No, se myyjä sitten heti kysyi, että mihin nää nyt tulikaan. Ja mä sanoin, että vetari Stefat Ersuu. Niin se myyjä epäili, että noit ei tule kestään sitä peräöljyä. Oho, mitäs toikin on auki? Ja sitten itse asiassa, kun katselin sitten muualta niitä Stefoja, niin siellähän oli ulkohalkaisia 5 milliä isompi. Ja tosiaan tää toinen myyjä epäili, että noita on semmoista matskua noita Stefat, että ne ei tule kestää sitä peräöljyä. Mitä mä kyllä ihmettelen, että semmoset sitten tilattiin mulle. No, eipä siinä sitten mitään. Mutta mä ajattelin kokeilla semmoista peliliikettä, että testataan tämmöstä. Tää on eräänlainen tiivisteiden elvytysaine. Toi ainakin sanoo nytten, että moottorivaihteistoa perii ohjaustehostimeen hydraulisiin systeemeihin. Ja tosta on kyseisestä aineesta, niin siitähän on ihmisillä ihan hyviä kokemuksia. Velipoikakin sitä laitto yhden Cadillakin vaihdelaatikkoon, kun se laatikko tihutti joka öljyä. Ja siinä loppuu vuoto kyllä. Mutta nyt on vaan se kysymysmerkki, että onko se Stefan vaan koppiintunut vai onko se hajalla. Että jos se on vaan kovettunut se Stefan, niin sittenhän toi aine toimii kyllä. Että toi ei sillä lailla ole semmoista mitään käärmeöljyä. Ja noitahan on toisellakin tapaa toimivia vastaavia aineita, mutta niissä taas on se huonous äkkiä, että ne niinku turvottaa. Noin kumitiivistet toihan pehmittää niitä. Että ainakin mun käsittääkseni. Mutta juu. Ja kyllä sitä itsekin on tullut kaikkia tommosia öljylisäaineita ja muita käytettyä. Esimerkiksi vanhasta kunnon STP Oil Treatmentistä. Siitä saa hyvää asennusöljyä. Tekee jotain koneremonttia tai muuta, niin sotkee sitä puolet ja puolet moottoriöljyä. Pysyy kyllä se töhnä sitten pinnoilla hyvin. Meidän laakeripinnoilla ja sylintereissä ja tommosissa aika hyviä. Että jos ei sillä nopealla aikataululla pistä konetta nippuun, niin mä oon ainakin sitä sitten käyttänyt. Toki sitä joku jopparit pistää johonkin romuihin. Mullekin on tullut yksi auto joskus sillä, että ensimmäisen öljyvaihdon jälkeen niin kas kummaa, kun kone piti aika raakaa meteliä. Tai kyllä mä sen silloin arvasinkin, että mitä oli tehty. Ne on joskus vähän semmosia niin kuin autoon, kun vedetään se viimeinen väri, eli mastonin mattamusta paukkupullosta, niin ne on semmosia niin kuin hetkeä ennen paalausta toimenpiteitä. No, mutta juu, ei mitään. Mä alan kokeileen tota ainetta ja katsotaan millä ei käy. Vähän tässä on semmonen ikävä kutina tuolla perseessä, että se Stefan on hajalla. Mut ei se mitään. Sen näkee sitten. Ja mä oon toisaalta sitten, mä oon toisesta paikasta jo tilannut uudet Stefat ja
peräöljyjä ja sen semmoista. Mutta tästä varmaan tulee aika sekava ja epämääräinen video, mutta ja tämähän on semmoista, että tähän löytyy kyllä netistäkin niinku annosteluohje jonkun firman sivuilta, se oli joku suomalainen firma. Mutta mä muistasin, että se oli niinku 4%. No, en mä nyt saa riivittyä auki, että lukiko täällä jotain. Joo, muistaakseni se oli 4% se määrä siihen öljymäärään sitten, mitä nyt missäkin on. Joo, ja tää on semmonen aine, että tää ei niin kuin toimi sitten mihinkään korkkitiivisteisiin ja mihinkään muovijuttuihin ja että näitä kumitiivisteisiin toimii, että ehmittää niitä. On näitä aina vähän semmosia ensiapuja ja pakollisen työn siirtämisiä. Mutta kun laiska olen, niin mä kokeilen kyllä ensin ennen kuin alan tappelemaan niitä Stefojen kanssa. Niin juu, ja sitten taas täytyy sanoa, että tää ei ole sit mikään opetusvideo, että jokainen kokeilko omalla vastuullaan. Mitä mulla on kokemusta tommosista lisäaineista, niin oli ne öljylisäaineita tai polttoainelisäaineita, niin osa ei ole huomannut niinku mitään vaikutusta. Ja kyllä niitä annosteluohjeita kannattaa niinku niissä noudattaa. Tuommoista yhtä dieselilisäainetta mä oon ainakin käyttänyt muutamassakin autossa. Kyllä esimerkiksi 6,5 litraa se Sevy turbodieseli Sepeli Myllymäisen kropinan ainakin vaimeesi yllättävästi, kun tätä löi tankki. Ja on kyllä Mersuunkin laittanut, ja vaikkakin nyt vähemmissä määrin, koska viimeksi kun mä purin suuttimet, niin mä en tiedä, että oliko yhdessä jotain paskaa päässyt sinne suutin kärkeen tai jotain muuta, mutta siinä oli se kärki niin kiinni siellä, että se ei lähtenyt kuin pihdeillä vetämällä. Niin, ja kyllähän sinne voi, ja joku käyttääkin varmaan lykkää 2 tahtia öljyä sekaan. Niin. Mitä itsekin käytiin yhdessä viritetyssä dieselissä, kun syöttöpumpussa oli sen verran noita kiinalaisia osia, niin vähän sillä niin kuin sisään ajon ajaksi, niin tuuttasin kyllä ihan raakasti 2 tahtia öljyä silloin tankki. Ja toimi. Mitäs se emäntä tuo häärää oikein? Sitten tietysti se kiinnostaa, että mitä toi aina maksaa. Niin, mitä mä netistä katoin, niin suomalaisissa kaupoissa, niin joissakin oli yli 30 toi pullo. Mutta noita on Jenkeistä tilattu. Ja tää ei ole mikään mainos eikä mitään semmoista, mutta toi Rock-autosta sieltä tilasi ja tuli noin viikossa putelit tänne sitten. Ja hinta oli muistaakseni, oliko 13 taalaa pullo. Ei mitään, lähdetään hommiin. Menipä muuten lähelle tuota Fortia.
Oho. Melkein tuli XL-taunukseen nyt. Klommo. Välillä näitä vanhoja kunnon ottolamppuhommiakin. Putsataan vähän tyhjennyspropu juurta tosta noin. Sitten vähän tuommoista jarrukliineriä. Varmaan monelle ihan tuttu tuote. Sitten tyhjennyspropu auki, jos se lähtee. Katkee päästä verisuoni ennen kuin tää aukeaa. Ei viitti pudottaa tuota roppua tonne. No. Noin. Mitäs hemmettiä? Eikö tässä nyt magneettia ollutkaan? Ei taitaa tässä olla. Ihan siistin näköistä öljyä sinänsä. No, kyllä mä tähän on kertaalleen peräöljyt vaihtanut. Ei niitten pitäisikö olla kauhean kamalassa kunnossa. On noin joku, olisiko 25 tonnia pyörinyt tuolla perässä. Tää on vähän niinku maalin kuivumista kattelis. Yhtä mielenkiintoista. Olisi täytynyt varmaan ajaa joku lenkki, että toi öljy tulisi vähän reippaammin pihalle, mutta kyllä se siitä. Aikaahan meillä on. Ja vois nyt tasakohtaa, kun noita vanhat peräöljyt tuo valuu, niin vähän sekoitella valmiiksi se lisäaine tonne uuden öljyn joukkoon. Siitä pistetään toi pöydälle. Mulla on täällä mitäs se oli? Likuimoly. Hetkonen, mulla on tuossa 4 avaamatonta purkkia Jos tää kelpas 90-luvun puoliväli Sevy Suburbanin tää öljy, niin se saa luvan kelvata kyllä Mersuunkin. Lähdetään niistä sekoittelemaan. Ja sitten kun mä en vielä tiedä varmaksi peräöljytilavuutta tai en muista, niin ohjekirjan mukaan noita periä on 1,5 litraa öljytilavuudella ja sitten 1,8 litraa öljytilavuudella. Ajattelin tehdä pientä ylitäyttöä siihen tietysti. Niin annostellaan lisäainetta nyt noihin öljyihin sillä, että tulee niinku 2 litraa valmista settiä. Niin ja sitten ettei tullut se annostelu ihan heitettyä hatusta taikka sillä likimain, niin nyt ollaan panostettu rajusti. Tommonen lääkeruutta apteekista, niin pitäisi piisata asteikon. Jos kaikennäköiset laskutoimenpiteet pitää paikkaansa, niin siitä tulee 40 millilitraan öljyä. Eli mennään sillä. Mä en muistanut, että näissä on tämmönen pilli, että sitä me ei nyt kaivata tässä hommassa, että sehän saa kaivaa puukolveksi tuolta. Hyi helvetti. Sitten tehdään tosta tommonen, no, tehdään tämmönen pikku viritys. Onpa muuten löytänyt helvetin terävän puun. Takaisin se. Pyyskö toi sen aikaa, että tosta sais vitut. Ei tää nyt tällä ikään. Problem solved. Tästä saa vielä pantiinkin sitten.
Ja sekoitetaan tota. ...40 millilitraa. Voi. Suttaamiseksi mennään. Aika tarkka. Sitten turautetaan se tonne öljypullo. Ja sitten toivotaan, että korkki pitää ja infernaalinen ravistus. Saatana. Nyt tota öljyä on sitten joka paikassa. Kaivetaan tosta kans toi torviosa veksi. Ja taas 40 millilitraa. Otetaan tuollain vähän. Voi. No. Siinä on aika tarkkaan se 40. No. Niin, sen olisi voinut kipata vanhoja öljyä sekaan, mutta kun nyt en vaan kerta kaikkiaan muista, että paljonko se öljytilavuus on, niin tehdään nyt tällainen, että lasketaan vanhat öljyt pihalle ja katsotaan paljonko sitä on ja sitten lyödään uudet sisään. Ja nimenomaan se määrä nyt tässä on tärkeä tuon aineen annostelun kannalta. Kun ei sitä liikaakaan kannata pistää, kun kyllähän se öljyä laimentaa sitten jonkun verran, jos sitä rupeaa hullun päiten laittaa sen. Eikä vastaavaa hyötyä välttämättä. Viimeisiä tippoja viedään. Nyt saa kyllä pistää ropun kiinni ja ruveta täyttelemään tota perää. Oli se hyvä, että tuli sekoitettua heti tommonen 2 litraa satsi. Nimittäin ton mittakannun mukaan niin tuolta tuli tasan 2 litraa öljyä pihalle. Ja mä katsoin kyllä, että se oli sen täyttöropun reijä alareunan tasalla se öljy. Että kun piti olla 1,5 litraa ja 1,8 litran tilavuudella, mutta aina parempi. Ainakin mun mielestä, että siellä saisi olla vaikka litra enempikin tota öljytilavuutta. Ei haittaa. Ei mitään. Ruvetaan kaatelemaan uusia öljyjä sisällä. Se olisi siinä. Ei sinne nyt ihan 2 litran purkkia kumminkaan mennyt. Että on varmaan toi Tokmannin mitta-astia vähän heittää. Mutta ei mitään muuta kuin työkalujen ja nurkkien siivousta ja sitten lähtee ajaa 5 tuntia. No ei vaan, en mä kyllä varmaan sitä meinaa ajaa, mutta semmonen ohjeistus tuossa aineen saa, että 5 tuntia tarvitsisi käyttää, niin sit se on niinku maksimitehoisa toi aine, taikka vaikutus. Mitä sen nyt sanois? Mutta juu, mä rupean siivoilemaan.
Sitten vaan vaihtaa rönttävaatteet vähän puhtaampiin ja testilenkille. Kello on jo sen verran, että mä en viittinyt lähteä kauhean pitkälle testilenkille. Että jos mä koittaisin nyt joku tunnin lenkin heittää ja katsoa sitten, että onko toi oikean puolen sisemmän takarenkaa kylki taas kosteena. Mä nimittäin oon putsannut sen bräkkiksellä, niin näkee sitten, että millainen se vuotaa. Mutta toi ainehan on semmoista, että se pitäisi niinku 5 tunnissa sitten toimia, jos toimii. Pieni testilenkki. Tuli ihan nätti ilmakin tälle päivälle. Se on oikein jees. Sadepäivänä mä en olisi viittinyt alkaa edes tekee totakaan hommaa. Tää on aina tämmönen mukava tilanne, että kun edellä menee joku traktori, missä oletettavasti valot toimii millain sattuu ja muuta. Niin. Ja sit vielä joku junnu skootterinsa kanssa siinä välissä. Niin en ihan tasa lähde ohittaa. Lähdin mä sittenkin. Paitsi ennen mua 2 autoa ainakin lähti vetää keltaisella viivalla ohitteen. Joo, tosi järkevä. Ei ollut mikään kauhean hyvä paikka ohittaa. Noniin, about tunnin ajelun jälkeen taas kotona. Mennään kattoo vähän, miltä näyttää. Jaha. Hiukan se näyttää vuotavan vielä. Täytyy jatkaa huomenna ja putsata toi rengas uudestaansa ja katsoa sitten millainen tilanne kehittyy. Nyt on tyyli 5 tuntia ajoa takana tolla ja kyllä mä sen vähän arvasinkin. Kattokaas. Että kyllä nyt joutuu Stefan vaihto hommiin. Ei auta mikään. No, se oli semmonen kokeilu.